Moi! Älkää välittäkö Mirkusta, se tepsuttaa taas. Se on aina tosi levoton, kun mä kuvaan. Sitä häiritsee, kun mä kerään näitä tavaroita tähän ja kaikkea, niin sit se aina ravaa ympäriinsä. Mirkku on siis mun koira ja mun nimi on Sanni. Tervetuloa Kiukkulinnun Neule-kanavalle. Tänään on 7. marraskuuta 2024. Mä oon kerrankin kirjoittanut päivämäärän ylös. Ja mulla on tosi paljon asiaa. Mulla on yllätys. Se on yllätys sekä teille että mulle. Sitten mulla on alekoodi ja kilpailu. Sitten mulla on valmiita juttuja. Mulla on retriittiterveisiä. Mulla on keskeneräisiä. Sitten mulla on yksi kirja. Sitten mulla on ostoksia. Ja olikohan ne siinä. Ja sitten mulla on rehellisiä mielipiteitä. Mulla on 3 rehellistä mielipidettä tässä jaksossa. Katsotaan, mitä mieltä te olette niistä. Kuulen mielelläni mielipiteenne sitten jakson kommenteissa tai jotain muuta kautta. Mutta lähdetään menemään. Aloitetaan yllätyksestä. Tää on nyt yllätys tosiaan sekä teille että minulle. Mä sain Wool Me Once Fibersilta paketin. Siinä osa niistä sisällöistä on sellaisia, mitä mä itse tilasin Wool Me Onceilta jo viime viikolla, mutta sit siellä on mukana yllätys. Ja se yllätys sovittiin silleen Lauran kanssa, eikö se ole Laura? Toivottavasti on. Niin sovittiin silleen, että järjestetään kilpailu, jossa mä avaan tämän mun yllätyksen tässä videolla. Katon mikä se on ja mietin mitä mä siitä teen joululahjaksi jollekin. Ja teidän tehtäväksi jää arvata, että mitä siitä tulee. Ja ei nyt tarvitse tietää mitenkään ohjeen tarkkuudella, että siitä tulee, en mä tiedä, mä en keksi nyt yhtään ohjetta päästä. No Lotus Lake sukat, ei tarvi silleen tietää. Vaan että tuleeko siitä sukat, tuleeko siitä lapaset, pipo, kämmekkäät, mitä siitä tulee. Ja teillä on aikaa arvata vaan kädentaitomessujen loppuun asti. Eli 17. marraskuuta asti voitte arvata. Se on sunnuntai, ensi viikon sunnuntai. Ja oikein arvanneiden kesken arvotaan sitten lahjakortti Wool Me Once Fibersille, 20 € sinne. Eli kannattaa todellakin nyt olla silmät ja korvat höröllään, katsoa mikä lanka täältä tulee ja arvata sinne alas. Ja nimenomaan oikein arvanneiden kesken mä tuun toteuttaa sen arvauksen silleen, ei arvauksen vaan arvonnan, että kun netissä on sellaisia valmiita juttuja, millä voi YouTube-kommenteista arpoa, niin mä käytän sellaista. Ja sit jos sieltä tulee joku, joka on vastannut väärin, niin sit mä arvon uudestaan. Niin kauan kunnes tulee semmonen, joka arvasi oikein. Eli kannattaa ihan miettiä, että mitä se voisi olla. Lähdetään liikkeelle. Avataan se. Mä otin sakset, mä avaan tän nyt tälleen rumasti, ettei siitä tule niin hirveästi rapinaa. Toivottavasti siellä ei ole mitään, en mä tiedä mikä siellä olisi, joku paperi. Noin. Saatiin se auki. Mä olisin voinut avata tämän. Mä en ollut varma, että onko se yllätys paketoitu erikseen, niin sen takia mä en uskaltanut avata tätä koko pakettia. Mutta mä oisin voinut avata sen, koska se yllätys on paketoitu erikseen. Katsotaan ensin nämä mun ostokset. Mä seikkailin erilaisissa nettilankakaupoissa yksi ilta ja Wool Me Oncella kompastuin sit, kun siellä oli vanhoja joululankoja. Ja nämä oli musta niin ihania. DK-sokkia, tällaisia settejä. Täällä on 6, on tämän setin nimi. Tästä tulee varmasti joululahjasukat, se on mun ajatus näitten kanssa. Ja sitten täällä on Rudolf-setti DK-sokkia. Niin molemmista on ajatellut, että joululahjasukkia ja kun on DK-ta paksua lankaa, niin tulee ihan sikanopeasti. Ja sit kun on tämmöiset setit, niin musta on ihana, kun joku muu on miettinyt, että siihen sopii sit, kun tekee resori ja kantapäät.
erikseen siihen, niin joku muu on niin kuin sopinut sen. Mutta siis vaikka puhuin kauniisti, niin nämä on nyt mun maksamia ostoksia. Näitä mä en ole saanut mitenkään ilmaiseksi. Eli mistään sellaisesta ei ole kyse. Mutta sellaiset tilasin. Ja sitten se mun yllätys. Täällä oli myös kortti. Neulekortti, onpa kaunis. No niin. Yllätykseni on oranssissa paperissa ja tuossa kortissa lukikin, että toivottavasti en sun inhokkia valinnut. Sehän meitä nyt jännittää, jos täältä tulee jotain semmoista lankaa, jota mä en voi sietää. Ja sit mun pitää tässä olla silleen, joo, tää on tosi kivaa, vaikka oikeesti ei ole yhtään kiva, niin mitä sit tehdään? Mutta tän täytyy olla kiva, koska mä tykkään Wool Me Oncein langoista ihan sikana. Ja huom, tämä on nyt saatu, tästä mä en ole maksanut. Katsotaan mitä täällä on. Joo. Oi, siinä on silmukkamerkki mukana. Onko se avokado? Ehkä. Joo, tää on penttiä, Vuonuen penttiä. Mä en oo koskaan neulonut penttiä. Mä oon kerran ostanut sitä, mutta sit mä en muista mitä sille tapahtui. Se lähti johonkin loppusijoitukseen se lanka. Mä en ikinä neulonut sitä itse. Tässä on 240 metriä 100 grammassa, 70% suomenlampaan villaa tai suomalaista villaa, en ole varma, ja 30% tenseliä ja värin nimi on Cardamom Tea. Niin sellainen. Ja nyt sun tehtävä on arvata, mitä mä neulon tästä joululahjaksi. Ja arvaa viimeistään 17. marraskuuta kirjoittamalla kommentti tähän videon alle. Mitä tästä tulee tästä langasta. Mä en tiedä nyt vielä itekään, mun pitää miettiä. Mut tietysti on vaihtoehtoja. Sukat olisi se ilmeisin vaihtoehto, mut onko se liian helppo? Mut mitä jos mä sanon tässä, että sukat on liian helppo ja sit mä teenkin sukat ja kukaan ei ole arvannut sitä sen takia, että se olisi ollut liian helppo. Niinpä, sehän meitä jännittää. Joo. Mut väri on tosi kaunis. Siinä on tommoista vihreitä ja ruskeita asioita. Tommonen aika lämmin. Kaardemumma tee. Aika soma. Mulla alkoi heti pyörimään päässä, että mitä tästä voisi tulla. Niin mun täytyy nyt orientoitua tähän mun jaksoon takas. Koitetaan pistää tää nyt sivuun. Ja mä lupaan teille, että mä neulon tästä langasta. Ja mä en kuvaa uutta videoa ennen kuin se joululahja tästä langasta on valmis. Niin sillä mennään. Hyvä. Tosiaan alekoodi Wool Me Once Fibersille sinne verkkokauppaan saatiin semmonen Lauralta. Alekoodi on kiukkulintu 24, kiukkulintu 24 ja sillä saa -10% sieltä käsivärjätyistä langoista. Wool Me Once Fibersin verkkokaupasta. Niin menkääpä sinne pikaisesti kipin kapin ostoksille. Nyt en tarkistanut mihin asti se lahjakortti on voimassa. Mä haluaisin sanoa, että vuoden loppuun, mutta mä en ole ihan saletti. Mutta mä kirjoitan sen tähän, koska mä en nyt muista. Mä luulin olevani tosi orientoitunut ja tarkistaneeni kaikki asiat monta kertaa ja kirjoittaneeni lapulle ja kaikkea. Mutta se jäi kirjoittamatta. Mutta sellaista se on mun kanssa. Sitten mun täytyy käydä hakemassa yksi juttu. No niin kuin huomaatte, niin Mirkku tepsutti heti, tai en mä tiedä ehtikö se kuulua, kun mä varmaan tosta pätkäisen. Mutta nythän te kuulette, kun hän tepsuttaa. Heti kun mä nousin ylös, niin hänellä tuli tepsutus. Mä olin viime viikonloppuna Kolilla Neule-retriitissä ja se oli aivan ihanaa. Se oli niin sitä, mitä mä tarvitsin tähän syksyyn ja mä voisin mennä joka viikonloppu retriitille. Mulla voisi kyllä rahat ehkä loppua jossain vaiheessa, mutta tällä hetkellä tuntuu, että voisin työntää kaikki mun rahat Neule-retriitteihin, koska se on niin ihanaa. Me oltiin siellä Kolin Sokos Hotel, Break Sokos Hotel Kolissa, missä on Koli Relax Spa kylpylä. Semmonen niin kuin aikuisten kylpylä, semmonen pieni ja siellä ei ole mitään
liukumäkiä tai mitään tällaista, eikä mitään isoa allasta, vaan siellä on pelkkiä porealtaita ja muita semmosia. Ja ihania saunoja ja elämyssuihkuja ja kaikkea. Niin siellä me oltiin, se oli Minskuknitsin järjestämä retriitti, mutta tämänhän te tiedätte, jos te olette kattonut sen edellisen jakson, koska mä tein jakson Minskun kanssa, jossa siellä retriitillä vähän haastattelin Minskua neuleyhteisöstä ja neuleyhteisön merkityksestä ja retriiteistä ja semmosista asioista. Jos et ole vielä kattonut, niin käy ihmeessä katsomassa. Ja se, mitä mun piti käydä hakemassa, oli se, että mä sain siellä fanilahjan. En tiedä, näkyykö se nyt miten teille. Jotenkin tolleen. Se on silmukkamerkki Minskuknitsin valikoimasta. Ja mun yksi katsoja oli siellä retriitillä, tai no parikin mun katsojaa, mutta yksi katsoja oli ja retriitin lopussa hän toi mulle tän ja sanoi, että hän haluaa antaa mulle fanilahjan. Niin mä ilahduin siitä kovasti, koska mun mielestä lahjat on ihan paras asia. Ihan riippumatta siitä, että onko se urheiluauto vai onko se silmukkamerkki, niin se on niinku best ever, kun saa jonkun lahjan. Niin sellai. Ja retriittiin liittyy sit myös se, että mä tehoneuloin siellä ihan sikana. Mä vaan neuloin koko ajan. Ja se tarkoittaa, että perjantaina, anteeksi rapisee, perjantaina mä aloitin sukat ja sunnuntaina ennen retriitin loppua ne sukat tuli valmiiksi. Ja ne on nyt tässä. Mä en nyt ottanut blokkereita, olisi varmaan kannattanut, mutta tällaiset. Tää lanka on nurjaa. Katsotaan, onko täällä se vyöte. On. Tää on Nurjan klubilanka Golden Sock. 400 metriä 100 grammalla. 75% SV Merino, 20% nailonia ja 5% kultastellinaa. Ja sävyn nimi on Swing. Sellaiset. Aika pitkävartiset tein. Täällä on kierretty yksi oikein, yksi nuri joustin. Aika pitkä varsi. Aina oikein tiimalasikantapää ja nauhakavennus kärjessä. Ja muuten ihan sileet perussukat. Koska sileitä perussukkia oli helpoin neuloa siellä retriitillä. Mä alun perin aloitin tästä langasta pitsisukat, mutta huomasin jo siinä ajomatkalla, että en mä edes autossa pystynyt keskittyä siihen pitsisukkien tekemiseen, niin saati sit siellä retriitillä, missä on 1 muutakin ihmistä ja kauhean pölinä käynnissä. Niin mä purin sit sen pitsisukan alun ja aloitin sileät sukat. Ja tää nyt menee vähän kronologisesti epäjärjestyksessä tää mun sepustus, mutta oli sellaisia asioita, jotka liittyy niihin mun rehellisiin mielipiteisiin, joista kerron kohta, jotka johtivat siihen, että mä halusin neuloa mun vanhoilla Knit Pro Symphony sukkapuikoilla. Mä neulon normaalisti sukkia Tsingin metallisilla sukkapuikoilla. Ne on mun mielestä kaikista parhaat sukanneulontavälineet. Mutta ennen kuin mä löysin ne Tsingit, niin mulla oli Knit Proon Symphony sukkapuikkoja. Siis näitä tällaisia. Missähän se nyt näkyisi? Ei missään. Tossa ehkä. 15-senttisiä puisia sukkapuikkoja joka tapauksessa. Niin mulla oli ne ja mä neuloin niillä 225 sukkapuikot. Ja nyt mä näytän teille, miten se meni. Se meni näin. Eli mä katkasin en yhtä, vaan 2 niistä sukkapuikoista. Naps vaan kantapäätä tehdessäni meni poikki. Niin musta ei tullut puisten sukkapuikkojen käyttäjää. Ja onneksi ystävälläni Annella, joka oli mun mukana siellä retriitillä, niin hänellä oli 2 puolikkaat puiset sukkapuikot mukana. Niin sit mä sain aina korvattua ensin yhdellä 2 puolikkaalla ja sit kun se toinenkin katkesi, niin toisella 2 puolikkaalla. Niin pystyin neulomaan noin sukat loppuun. Mut sellaiset näistä nyt tuli ja nämä menee varmaan joululahjaksi, en tiedä vielä kenelle. Sitten aletaan päästä kohti ensimmäistä rehellistä mielipidettä. Rehellistä mielipidettä numero 1. Ja se liittyy näihin sukkiin.
Helikopterimies, kun näki nämä sukat niin tekeillä, niin hän ihasteli, että nyt sä teet vihdoinkin tollasia kunnollisia villasukkia. Koska hän rakastaa niitä mummon neulomia villasukkia. Ja noin mun ohuet merinosukat, ne ei ole hänen mieleen. En viime jaksossa, vaan sitä edellisessä, eli edellisissä viimeisimmässä normaalissa jaksossa kerroin, että mä kävin ostamassa seiskaveikkaa S-Marketista, koska mulla tuli semmonen hulluus päähän, että siitä mä saan nopeasti joululahjaa tehtyä. Ja voin kertoa, se ei ole nopeeta, se on tuskaista, se on ikävää ja se on hidasta, vaikka kuinka olisi paksu lanka. Sen lisäksi, että mä ostin seiskaveikkaa, eli siis Novitan 7 veljestä lankaa, niin mä ostin sieltä samaisesta S-Marketista Novitan 20-senttiset koivuset sukkapuikot. Ja voi, että ne on syvältä kauniisti sanottuna. Ne ensinnäkin pitkät sukkapuikot, koska ne kolisee ympäriinsä ja siinä on niinku aivan liikaa puikkoa siinä hommassa mukana. Ja toisekseen ne koivuset, missä ei ole siis, kun näissä Knitpron symfoneissa, näissä on semmoinen kiiltävä pinnote, niin nämä luistaa. Mutta niissä Novitan koivupuikoissa, niissä ei ole sellaista. Niissä on semmoinen tosi puinen pinta ja se ei luista. Ja sitten kun siihen lisätään tämmönen seiskaveikka, joka on suomivillaa ja aika karkeeta, niin ei luista. Ei liiku ne silmukat siinä puikoilla. Ja mun rehellinen mielipide numero 1 on se, että Novitan 7 veljestä lanka ja 20-senttiset puiset puikot on huonoin mahdollinen yhdistelmä neuloa sukkia. En voi suositella sitä kellekään, enkä tule taas varmasti moneen vuoteen tekemään tätä virhettä. Mut yhdet sukat mä tein. Mä olen voittaja, kun mä sain ne loppuun asti. Näissä on yksi oikein, yksi nurin joustinneule, ei kierretty, vaan ihan tavallinen. Ja sitä paitsi se on 2 oikein, 2 nurin, anteeksi. Sitten on tommoset pari punaista raitaa kivasti tein sinne. Sitten on aina oikein tiimalasikantapää minikiiloilla ja sitten on nauhakavennus kärjessä. Eli melkein niinku semmoset mun tavalliset sukat, mutta koko tää varsi joustinta, koska se kuuluu näihin perinteisen oloisiin villasukkiin. Ja sitten tämmöset raidat, mitä mä en myöskään normaalisti ikinä tee. Ja nämä on varmaan jotain koko 4-2, 4-3. Johonkin semmosiin miesten sukkiin mä tähtäsin. Ja sain ne valmiiksi, hyvä minä, mutta ei. Mulla jäi sitä harmaata lankaa melkein kokonainen kerä ja ei pinkkiä, vaan punaista lankaa tietysti vielä enemmän melkein kokonainen kerä. Mut en mä halua neuloa siitä enää. Onks mun pakko neuloa siitä enää? Niin. Muuten kun kommentoitte, osallistutte kilpailuun, niin ihan hyvin saatte kommenttiin kirjoittaa muitakin asioita, kuten että sun ei ole pakko neuloa sitä seiskaveikkaa enää, kunhan kirjoitatte siihen johonkin kohtaan, että arvaan, että neulot sukat, tai arvonta neulot sukat, tai jotain semmoista, että mä tajuun sen teidän arvauksen sieltä. Niin saa kommentoida muutenkin. Mutta jos kommentoit jotain muuta ja siinä ei ole mitään arvausta, niin sehän ei silloin osallistu kilpailuun, vaan se sitten diskataan sieltä. Että arvaus täytyy olla ja nimenomaan oikea arvaus. Joo, se oli semmonen murheenkryyni ja tuska. Ja murheenkryynistä tuli mieleen. Ne, jotka on seurannut mua Instagramissa, niin ne tietää tämän tarinan jo. Mutta meidän rakas murheenkryyni, eli koiramme Mirkku, joka on villakoira ja cockerspanielin sekoitus, pitkäikäisiä rotuja molemmat, mutta hän on jo 15-vuotias, hän on hyvin vanha mummo. Ja kun on semmonen vanha mummo koira, niin väkisinkin käy niin, että jos se edes yskäsee kerran tai katsoo sua jotenkin oudosti tai röyhtäsee tai mitä ikinä, niin siinä on heti sydän syrjällään, että nyt se kuolee, että nyt se on menoa. Ja tämmönen tapahtuma meillä oli viime viikolla. Eli viime viikolla Mirkku alkoi yöllä juoda ihan sikana vettä ja pissata sit sisälle. Ja sitten perjantaina hänellä oli hänen normaali kipupiikki-aika, sillä on spondyloosia selässä, niin se saa semmoista Librela-kipulääkettä kerran kuukaudessa. Niin käytiin se ottamassa ja samalla sitten vein pissanäytteen ja samalla otettiin sitten verikokeet, että mitä on tää juominen.
Ja eläinlääkäri sanoi, että hän soittaa samana päivänä, jos siinä pissanäytteessä on jotain. Ja mä odotin sitä soittoa ja sitä ei tullut. Niin mä olin aivan varma, että okei, se ei ole pissatulehdus, joka olisi ollut se helppo juttu. Vaan siellä on nyt veressä jotain, siellä on munuaisista tai maksas jotain ja se kuolee nyt se koira. Ja mä itkin sitä jo yhden illan. Me puhuttiin jo miehen kanssa, että haudataanko vai tuhkataanko ja mitä tehdään. Ja sovittiin siitä, että jos siellä on jotain vakavaa, niin sitten lopetetaan, että se on jo niin vanha, että ei aleta hoitaa mitään suurempaa munuaissairautta tai tällaista. Sitten mä olin siellä retriitillä, mä lähdin sinne perjantai-iltana ja lauantaina mies laittoi viestiä, että nyt se koira ripuloi ja sitten vähän myöhemmin viestiä, että nyt se koira oksentaa. Ja ajateltiin siinä vielä lauantaina, että no ei tässä mitään, katsotaan, että ensi viikolla soittaa se lääkäri kuitenkin ja näin. Mutta sitten perjantaina ei perjantaina, vaan sunnuntaina se ripuloi ja se oksensi ja silleen ihan niinku runsaasti. Niin sit mä sanoin miehelle, että vie se lääkäriin ja se vei. Ja se sai sitten pahoinvointilääkettä päivystävältä lääkäriltä ja ohjeen seurailla ja antaa riisiä ja seitiä ja piimää ja tämän tyyppisiä. Ja siinä kohtaa, kun siis mun koira oli pissaillut sisälle, se oli siinä vaiheessa lopettanut kyllä se jo siinä viikonloppuna, mutta oli pissaillut sisälle, oli juonut ihan sikana, minkä se oli myös siinä kohtaa lopettanut. Sitten se oli ripuloinut ja sitten se oli oksentanut ja mun koira on 15-vuotias. Niin ymmärrätte varmaan, että sunnuntai-iltana, kun mä tulin sieltä retriitiltä, niin mä niinku tiesin, että nyt se kuolee se koira. Että nyt se on menoa ja huomenna lääkäri soittaa ja sitten varataan lopetusaika ja se on siinä. Ja mietittiin mä mietin jo Instagramin muistokirjoituksia ja vaikka mitä. Ja maanantaina sitten eläinlääkäri soitti, se pahoinvointilääke oli auttanut, se ei oksentanut enää, ripulia ei tullut enää ja se oli lopettanut sen juomisen ja pissaamisen. Ja eläinlääkäri soitti ja sanoi, että täällä verikokeissa on kaikki aivan priimaa. Tällä koiralla on täydelliset veritulokset. Tällä koiralla ei ole mitään vikaa munuaisissa eikä maksassa eikä missään. 15-vuotiaaksi vanhukseksi tämän tulokset on aivan priimaa. Ja hän ei ole nähnyt 15-vuotiaalla vanhuksella näin hyviä tuloksia koskaan. Niin sitten se eläinlääkärin arvaus oli se, että se on mennyt silleen, että sillä on tullut maha kipeäksi viime viikolla. Ja se on siihen mahakipuun alkanut juoda vettä, koska koirat joskus kipuun juo vettä. Ja sen veden juomisen seurauksena se on sitten pissaillut sisälle, kun se on juonut niin paljon. Ja sitten sillä on alkanut se varsinainen mahatauti, eli se oksentaminen ja ripuloiminen. Ja että se on ollut tämmöinen mahaflunssa. Mun rakkaalla 15-vuotiaalla maanvaiva Mirkulla, jota mä rakastan siis niin syvästi. No ne, joilla on lapsia, ne varmaan ymmärtää, miten voi rakastaa jotain niin syvästi ja siis vielä syvemmin kuin mitään koiraa. Mutta mulla ei ole lapsia ja mulla ei ole ikinä ennen ollut koiraa, niin mä niin kuin en edes tiennyt, että sellaista rakkautta voi ihmisen sisällä olla, kuin mikä mulla ja mun miehellä on meidän koiraa kohtaan. Ja mä olin ihan varma, että nyt se kuolee. Niin siinä ei olekaan mitään vikaa ja sillä oli vatsatauti. Niin. mä oon siis tietysti iloinen siitä asiasta, mutta samalla mä oon niinku silleen, että se on niinku älytöntä, miten me oltiin ihan varmoja, että nyt se on niinku Mirkun taru lopussa ja mä itkin ja me suunniteltiin hautapaikkaa. Ja sitten hänellä onkin, kaikki on täydellistä ja hänellä oli mahatauti. Ja nyt hän ei juo, hän ei pissaa, hän ei oksentele, hän ei ripuloi, kaikki on kunnossa. Ja hän on aivan normaali oma itsensä. Voi hyvä luoja. Se oli kyllä siis semmoinen säikähdys, että en tiedä. Mä olin jo sopimassa työasioita, että jos Mirkku pitää lopettaa, niin en mä pääse töihin ainakaan sinä päivänä, enkä ehkä seuraavanakaan. Ja mä niitä jo työkavereille juttelin, että miten järjestetään työt. Ja voi Jeesus. Mut se oli semmonen tarina. Mihinköhän se liittyy? Ei harmainta aavistusta. Mut siis nämä sukat mä sain valmiiksi. Se oli se juttu. Siinä oli mun toinen valmis työ ja ensimmäinen rehellinen mielipide. Sitten, mulla on vielä kolmas valmis työ. Mä en tiedä, miten tää on mahdollista. Tässä on nyt mennyt pari viikkoa, niin kai mä oon sit ehtinyt neuloa, mutta se on tässä. No itse asiassa se on mahdollista silleen, että nämä oli mun työsukat. Eli nämä on semmoset sukat, jotka mulla on ollut töissä palaverineulajana ja aina sopivina palaverihetkinä tai
joillain tauoilla mä oon neuloskellut näitä menemään ja nyt nämä tuli sit valmiiksi. Nämä on Regian merinojakkia ja se on aivan ihana, ihan superpehmeä, tosi ihana lanka, tykkään ihan hirveästi, voin suositella vahvasti. Se ei ole hirveän kallistakaan, siitä tulisi aivan ihana joku paitajuttu. Näissä on 2 oikein 2 nurin joustin, aina oikein tiimalasi kantapää ja nauhakavennus ja muuten sileetä. Semmoset ihan perustavissukat ja nääkin menee tonne lahjapinoon. Sellaiset. Sitten mun piti näyttää, mä unohdin jo, että mun piti näyttää mun muut retriittituliaiset. Mä en siis ostanut retriitiltä mitään, mutta me saatiin tällainen pieni lahjapussukka Minskulta. Kaikki retriittiin osallistujat sai. Täällä oli ensinnäkin Kauneimmat käsityöt-lehti, jota vähän selailin, mutta en ole ihan kunnolla vielä lukenut. Sitten täällä oli näitä magneettimuistilappuja, joissa ei siis ole niin kuin liimaa, vaan magneetti, jolla se kiinnittyy johonkin vaikka neuleohjeeseen paperiin. Sitten täällä oli ihana tämmönen pieni minulle tehty neuletäki, jonka voi johonkin valmiiseen työhön laittaa ja siinä lukee, että minulle tehty. Ja sitten täällä oli pieni minivyyhti tämmöstä kimalle lankaa. Tää taisi olla merinojakki pohjaa muistaakseni kanssa. Niin sellaiset lahjat saatiin sieltä. Ne piti vielä näyttää. Mutta jotenkin onnistuin olemaan ostamatta mitään. Mä kattelin kyllä niitä Minskun lankoja kauheasti, mutta sit kuitenkin jänistin ja päätin säästää. Koska säästää täytyy muun muassa siksi, että mä oon lähdössä Suomen kädentaidot messuille. Meidän ei ollut tarkoitus mennä sinne, mutta sit Annen kanssa ja retriitillä puhuttiin, että pitäisikö kuitenkin. Ja sit mä kysyin mun serkulta, joka asuu Kangasalla siinä Tampereen lähellä, että voisiko sinne ehkä mahtuu yöksi. Ja hän sanoi, että vierashuone on ihan vapaana. Ja siitä se ajatus sitten lähti ja nyt me ollaan tulossa Annen kanssa kädentaitomessuille. Me ollaan siellä lauantaina ja sunnuntaina ja molempina päivinä mä tuun siihen neuletubettajien meet and greetiin. Eli olisi ihana tavata teitä, nähdä ihmisiä, jotka katsoo näitä mun urpoja videoita. Voitte tulla moikkaamaan lauantaina ja sunnuntaina muistaakseni kello 13-14 on se meet and greet, mutta sen voin vielä tarkistaa, vaikka jos sanoin väärin, niin laitan eri tiedon tohon. Niin sitä varten on pakko säästää. Me mennään autolla, menee bensarahat tietysti, sit jotain pitää syödäkin ja sit sieltä täytyy tietysti ostaa lankaa. Niin silleen. Mut kun me päätettiin, että me mennään sinne mun serkulle, että me ei oteta hotellihuonetta, niin mehän säästettiin siinä 200 €, mikä tarkoittaa, että mä saan ostaa 200 € lankaa. Eikö niin? Mielestäni se on loogista. Kommentoi alle, jos olet samaa mieltä. Joo. Sitten. Keskeneräisiä. Ensinnäkin mä lähdin työmatkalle tiistaina Mikkeliin ja laitoin silloin Instagramiin semmoisen kyselyn, että minkä neuleen mä ottaisin mukaan sinne Mikkeliin. Ja kyselyyn sitten murskavoitto tuli näille helikopterimiehen keskeneräisille sukille. Eli näille. Toi keltainen super loistava keltainen on Lucky Omen Yarnsia, merinosukkaa ja en muista mitä tää harmaa on. Jotain käsivärjättyä merinosukkaa sekin on. Ja tällaiset tuli näistä. Niin kuin voi ehkä näyttää, niin kantapää on vähän niin kuin, no ei nyt ehkä pieni, mutta vähän sinne pieneen päin. Se johtuu siitä, että mä unohdin tehdä ne minikiilat sinne. Normaalisti mä teen ne minikiilat, mutta nyt en muistanut tehdä. Mutta mä luulen, että ne istuu silti ihan hyvin. Ja tässä on nyt toinen sukka sit tulollaan. Tää on siis jälkijättöisellä kantapäällä. Se on ehkä mun toinen suosikki kantapää tiimalasin lisäksi. Mä oon neulonnut näitä kakkosilla tsingeillä. Ja silti tää neulepinta on jotenkin löperöä. Mä en oikein tiedä, miten mä en saanut tiukkisteltua enempää näitä, mutta tämmöset nää nyt on. Ja nää on sitten jossain vaiheessa valmistumassa. Perussukat, niitä on kiva tehdä aina, kun on joku tommonen työkoulutusjuttu tai jotain. Tai sitten neulet tapaamisessa, koska kun mä laitoin tiistaina sinne Instagramiin aamulla, että nyt mun pitää lähteä aamuyöllä Mikkeliin ajamaan, niin sitten Emma
Sillä oli ennen siis Memmuska nimellä se sen podcasti, mutta mikä se uusi podcastin nimi on? Joku pieniä neulehetkiä tai pieniä jotain. Niin Emma laittoi mulle viestiä, että hei, meillä on Mikkelis neuletapaaminen tänään, eli silloin tiistaina, että haluatko tulla? Ja mä siitä ajattelin, että no mitä mä siellä koulutuspaikan asuntolassa yksin kökötän, että mähän lähden Mikkeliin. Mä olin siis Otavassa siinä Mikkelin lähellä, niin mä lähden Mikkelin keskustaan neuletapaamiseen ja mä menin ja se oli tosi kivaa nähdä Emmaa siellä ja sit ihan uusia ihmisiä. Siellä oli joitain semmosiakin, jotka mua Instagramissa seuraa tai joita mä seuraan ja varmaan katsoo mun videoita, joten terkkuja. Se oli hauskaa ja jännittävää, koska aina on jännittävää mennä vieraiden ihmisten sekaan. Niin siellä mä neuloin myös näitä helikopterimiehen sukkia. Se oli se mun tarinan juoni. Sitten toinen keskeneräinen työ. Ja tässä tulee mun rehellinen mielipide numero 2. Mä sain Lucky Omen Yarnsilta. Ai niin, no ehkä mä aloitan tälleen. Mä ostin Lucky Omen Yarnsilta lankaa, paitalangat. Mä näin siellä Lucky Omenin verkkokaupassa mielestäni ihanan langan, jonka sävyn nimi oli Ruispuuro. Ja mä mietin, että tästä tulisi ihana neuletakki, semmonen monikäyttöinen, mikä menisi ihan minkä väristen vaatteiden kanssa tahansa. Että tätä mun on saatava, mutta ei sitä ollut siellä verkkokaupassa kuin 1 kappale. Niin mähän laitoin sit viestiä Lucky Omenille, että hei, että miten ois, että voisiko sitä värjätä lisää. Ja Jennihan sanoi, että totta kai sitä voi värjätä lisää, ja siinä vaiheessa mua jo vähän kadutti, että ei hitsi, mä ostin just yli 100 euron paitalangat, mutta joskus on semmosia tarpeita. Kun eiks tuukki semmonen ihana monikäyttöinen neuletakki, semmonen mikä menee ihan minkä kanssa tahansa. Tää on tämmönen harmaa ruskea tai ruskeen harmaa tai tämmönen hyvin epämääräisen ei minkään värinen ja musta tosi kaunis. Joku semmonen tosi niinku perusneuletakki näistä tulee ja se tulee olemaan ihana. Mutta sen lisäksi, että mä ostin niin mä sain sit Lucky Omenilta, tämä on siis taas kerran saatu, sain Lucky Omenilta yllärilangan. Ja se yllärilankalahja on tässä. Mun oli tarkoitus näyttää tää teille vyydillä, mutta jotenkin mä en malttanut, kun mun piti malttaa tuon Wool Me Once-paketin kanssa ja sit mun olisi pitänyt malttaa tän kanssa, niin en mä malttanut, kun mulla oli ajatus, että tästä tulee aivan sika ihanat pitsisukat ja mun on pakko aloittaa. Sitten kun vielä yksi kaveri, terkkuja, laittoi mulle Instagramissa linkin, että tämmöiset pitsisukat esimerkiksi olisi aika kivat, niin sit mä heti, että noi on kyllä pakko tehdä, koska ne oli niin kauniit. Tää lanka on siis Lucky Omen Yarnsin alpakkaa. Siinä on merino 60% muistaakseni, eikö niin? 60% superwash merino, 20% alpakkaa ja 20% nailoni. Eli tässä on aika vähän alpakkaa. Niin, että tää ei ole ihan niin semmoista nöyhtäistä ja karvaista, mitä alpakka joskus on, varsinkin jos on niinku 100% alpakkaa. Siitä mä en välttämättä ihan hirveästi pidä. Mutta koska tässä on suurin osa merinoa, mutta sitten vähän alpakkaa, niin tää on vaan ihan sikapehmeetä. Ja tämä on mun rehellinen mielipide numero 2. Lucky Omen Yarnsin alpakkapohja on ihana, pehmeä, kaunis lanka. Ja tämä on maksettu mainos, tai voiko sanoa maksettu mainos, ei kukaan ole maksanut kellekään mitään. Mutta siis tämä lanka on saatu lahjaksi Lucky Omenilta, mutta mä voin vannoa, että tämä on mun rehellinen mielipide. Tämä on tosi ihana lanka. Ja tämän sävyn nimi on Laventeli, ja jotenkin heti mä näin semmoset ihanat, kauniit, pehmoiset pitsisukat, joita joku varmaan pitää unisukkina, kun ei malta laittaa koville lattioille, mutta sitten sänkyyn peitoalle voi laittaa. Siltä musta tuntuu. Niin mä aloitin niistä sitten Anniina Juutin Lotus Lake Socks -nimiset pitsisukat, ja ne on tulossa tässä. Ja nämä on semmoset, niin kuin näette varmaan nyt tosta kuvasta, että näissä on ensin varressa vähän pitsiä ja sit alkaa ihan tommonen niin kuin yksinkertainen pintakuvio. Eli ei ole kokonaan pitsisukat, ja musta nämä oli tosi kauniit ja nämä sopii jotenkin tähän lankaan. Nämä on tämmöiset herkät ja sievät, niin kuin tämä lankakin. Mä neulon näitä 225 tsingeillä. En tehnyt enää sitä virhettä, että olisin ottanut ne puiset symfonit, koska
mä väännän niin kovaa, että ne napsahtaa poikki. Niin nyt sit metallipuikoilla semmoset. Sitten mulla on vielä yksi keskeeräinen ja se on tässä. Mä aloitin tätä silloin, kun mä edellistä jaksoa tein ja te olette nähnyt tämän. No te olette kyllä oikeastaan nähnyt tämän melkein tässä tilassa, koska en mä oo tätä hirveästi neulonut. Tää on siis Janina Kallion Shine huivi. Ja se ystäväni, joka vinkkasi mulle noi Lotus Lake soksit, niin hän myös sanoi tähän huiviin, että aika paljon 2 oikein yhteen ja langankierto. Koska sitähän tässä tehdään. 2 oikein yhteen langankierto. Ei mitään muuta. Ja sitten tulee eri osioita, niin kuin näette tuosta kuvasta. Niin mä olin silleen, että joo, mutta se on niin nätti, ei se haittaa. Ja nyt mä voin sanoa, että on aika tylsää neuloa 2 oikein yhteen ja langankierto. Niinku tympeetä. Se ei silleen solju mukavasti, mutta sitten samalla se on tosi tylsää, että siinä ei tapahdu mitään erityisen kivaa. Niin en voi suositella tätä. Nätti huivi, mutta aika ärsyttävä tehdä. Tää lanka oli sitä Kettujarnsin, mikä se oli? Merino-sukkaa, mutta sävyn nimi on Paisley. Se taisi olla. Joo. Aivan ihana lanka. Ja tulee kaunis huivi, kunhan mä jaksan neuloa sen. Noin. Sitten viimeinen asia. Nyt otetaan ihan vettä sille. Viimeinen asia tulee olemaan myös mun viimeinen rehellinen mielipide. Ja se liittyy tähän. Kun mä elokuussa näin netissä, että on tulossa Gilmoren tytöt neulekirja, niin mun oli pakko saada se. Mä ennakkotilasin sen Amazonista heti. Ja vielä semmoisella pikatoimituksella, että heti kun se ilmestyy lokakuussa, niin sit saman tien mulle. Ja sehän tuli mulle. Ja maksoin siitä ihan runsaasti, koska se postituskin maksoi aika paljon, kun se tuli jostain Euroopasta ja sillä pikatoimituksella. Ja mä odotin, että siinä on ihania neuleita, mitä näkyy siinä sarjassa, koska siinä sarjassa näkyy tosi paljon tosi kauniita neuleita. Niin se oli se, mitä mä niinku odotin. Ja nyt mun täytyy sanoa, että ei. Tässä ei ole sellaisia. Tässä on Gilmoren tytöistä niinku ohuesti inspiroituneita neuleita. Semmosia, että täällä on niinku jotain iskulauseita, mitä on. Niinku joku pipo, jossa lukee Let it snow. Tai sitten In omnia paratus. Kämmekkäät. Kaikki semmosia juttuja, että jos oot kattonut Gilmoren tyttöjä, niin tiedät. Mutta jos et ole, niin et tiedä. Coffee socks, eli tommosia kahvikupin kuvia näissä sukissa, koska siinä sarjassa juodaan paljon kahvia ja niin edelleen. Sitten tämmönen Luke's-paita esimerkiksi, mitä siis tällaisia ei todellakaan ole siinä sarjassa, vaan ymmärrättekö sen eron, että nämä on niinku semmosia sen sarjan jutuista, iskulauseista, lausahduksista, semmosista toistuvista teemoista otettuja ja niistä tehty niin kuin joku neule. Ja se oli musta tylsää. Ja nämä oli kaikki aika tylsiä. Mun rehellinen mielipide numero 3 on se, että tämä Gilmoren tytöt neulekirja ei ole hintansa väärti. Älä osta tätä kirjaa. Tää on ankea. Jos joku tuntee suurta paloa tätä kirjaa kohtaan, siis ihan sillä, että noi neuleet, mitä mä vilautin, niin kiinnostaa hirveästi, niin voi melkein vaikka saada tämän kirjan, koska mä en tuu kyllä tätä käyttämään, koska ei. Siinä oli mun rehellinen mielipide numero 3 ja sillä me saadaan tämä jakso päätökseen. Mitäs muuta? Nähdään siellä kädentaitomessuilla toivottavasti, tulkaa moikkaamaan. Ja jos ette tuu moikkaamaan, niin pitäkää silti kivaa kädentaitomessuilla, ketkä sinne ootte menossa. Ja muista alekoodi kiukkulintu24 Wool Me Once Fibersin verkkokaupassa. Ja osallistu siihen 20 € lahjakortin arvontaan kommentoimalla alas, minkä joululahjan mä tulen neulomaan tästä Wool Me Once Fibersin Vuonue Pentti langasta. Semmosta. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi moi!